Mutta tällä kertaa vähän omassa rauhassa. Joten voidaan aloittaa varmaan tämä joulutietokysely. Ja mulla on siis palkinto sille, joka voittaa tän. Vastata voitte olla kommenteissa, mitkä ovat vastaukset. Sitten teen videon, kun on päättänyt voittajan. Eli voidaan aloittaa kai. Elikkä ensimmäinen kysymys. Minkä takia minä teet videota tänne YouTubessa? Jos teet. Kakkonen. Niin se on tuolla järkevä vastaus. Mitä homeilmaanko? Ihan mä vaan. Ei. Kaksi kysymys. Hä? Elikkä. Onko sinulla pikkisisko tai veli? Mitä kysymys on, niin tää liittyy voittoon tai häviöön tai se on tuttu. Kolmas kysymys. Hymyiletkö sinä usein? Ja neljäs. Näytätkö sinä koskaan kieltä toisille? Ja viides kysymys, eli pika! Laitetaan viides pykälä. Ai, sinä koskaan kertaa silmätä? Tiri. Hei, hae toi pilvi. Kuulostani. Hae toi pikkukitara. Ei toi iso kitara mulle. Tiri. Siis toi saakukitara, niin se ei ole varmaan on tässä maassa. Jompikumpi! Älä ota tän äidin isolla kitaralla. Tiri. Hei, sekkaan. Ihan pikku sekkaan. Älä ota sitä! Ota sitä! Se tapahtuu paljon juttuja. Mitä tehdään opputtavarat? Setka mun taas. Ainakin vielä mun yhden makkaan. Miten se vaan näin? Ihan oikeesti, jätä pois. Thank you. Täällä on niinku filmaileveitä. On kamera. Tää on videokamera niinku. Ja loppus. Palo pois. Täällä on kaikki katsoo. Oliko verilliset paikkoja? Elikkä